sen saaneeni kerran luulin, se luokseni jäänyt ei. Ja kauniit ollen ruusut jo kuihtuivat pintaan maan. En niiden kuihtuvan uskonut, pois tieltämme sen saaneeni kerran luulin, se luokseni jäänyt ei. Ja kauniit ollen ruusut jo kuihtuivat pintaan maan. En niiden kuihtuvan uskonut, pois tieltämme Joo. Matkalla kotiin. 2731 tilaajaa. Joo. 6035 videota. 3 036 166 katselukertaa. Liittynyt 8.5 2010. 2010 kun minä olen liittynyt toukokuussa. Kesä oli parhaimmillaan. Joo. Tämmöstä se sitten oli joo. Joo. Tehdäänpä tästä nyt jonkinlaista videota sitten. No niin, kiitoksia mielenkiinnostanne. Joo. Itse asiassa minä rupean tykkäämään tuosta kampauksestani. Joo. Se on kahta puolta sillä oikein symmetrisesti muotoutunut. Joo. Näin auringon laskiessa tämmöisiä mietteitä tuli mieleen. Oi oi. Tulihan se sieltä. Tämän jälkeen sitten siirrymme tuonne salongin puolelle. Ja aloitetaan sitten valmistautuminen nukkumaan. Joo. Missä se oli se lopetusaika? En minä muista. Se on ei siinä päästä minuuttia. Ei.